No niin, ja tää nyt tulee siis Padelluolaan. No, se laitetaan. No niin. Oot sinne. Homma selkeä. Tervetuloa Padelluolaan. Todella outo fiilis. Nyt saatiin, hei tuota, porilaiset tuli ystävällisesti näyttää, että mitä näitä videoita tehdään, koska mä en juurikaan mitään sinne viime aikoina saanut. Ja sitä ollaan aherrettu nyt sit kirjan parissa. Ja nyt porilaiset tuli tänne Turkuun vieraille ja ajatuksena, että nyt painetaan pikku matsi sinne ja sitten tehdään vähän vinkkivideoa. Ja nyt loppuviimein aiheeksi valikoitu sellainen, että miten sit parantaa sitä omaa peliään ja ehkä semmoinen ajatus, että se on sinne ehkä D, E, C-taso. Eli semmoista perusharrastajaa, missä aika monet siellä on. Ja meillä on nyt muutamia siinä ollut, mutta sitä ennen me esitellään, ketä meillä on täällä mukaan. Meillä on täällä A. Varis. Päivää. Ja Boostil tosiaan ollaan, koska tää Akke sanoi, että onko sä nyt tää reenailet eniten? Onko tää sun kotiluola? Kyllä, mä sanoisin kyllä. Tää tulee vedettyä tosi paljon päivisin. Ja mä esitän sillä lailla, ihan kun mä en tiedä, missä Akke reenaa. Ja viikon päästä FPT täällä. Aivan, okei. Koska tää video tulee ehkä myöhemmin olla. Toivottavasti saadaan ennen FPT. Joo, mutta ehdottomasti tulkaa tänne vaan paikan päällä katsomaan. Mut joo, päivän aihe. Mitäs Miko ajattelisit, että miten semmonen harrastaja voisi sitä peliään parantaa? Mitkä on semmosia, tai jos sä mietit itse coachina, mitä sulta tullaan eniten kysymään, että nyt pitäisi parantaa? No ehkä niitä halutaan just niitä asioita, mitä ei ehkä ekaksi katsota. Eli on just se hyökkäävä peli, ehkä se mitä halutaan. Kaikki on kattonut YouTubea ja haluaa niin kovia hienoja lyöntejä, mutta sitten kuitenkin aina kun lähdetään treenaamaan, niin kyllä mä lähden ihan niistä perusasioista, peruslyönnit. No sen lisäksi totta kai sitten volleit, että nämä asiat mitä tapahtuu kaikista eniten siinä pelissä ja siellä kentällä, niin kyllä mä niistä lähtisin ehdottomasti liikenteeseen. Lopit, peruslyönnit, volleit, siinä on aika hyvä. Hyvä kolminaisuus. Joo, koko voittavan pelin perusta. Mitäs Karri sanoo, mä annan sun Miko tyhjensi sieltä aika hyvin panki. Et sitten tuohon voi tietysti lisätä, mitä pelissä toteutuu, on paljon tietysti syöttöä ja syötöpalautus, mikä nyt tietysti voi olla iso aluksi, jos on jollakin vaikka hyvä syöttö, niin porukka tuskailee, mutta sitten se karsiutuu jossain kohtaa kyllä pois. Et siinä oikeastaan, mitä mulla tulisi tuohon lisättävää. Et peruslyönnit on se kaiken A ja O. Mä nostaisin tähän vielä jalkatyö. Ja aikainen valmistautuminen, se on mun mielestä kans tosi tärkeä ja niinku et ollaan hyvin siinä niinku lyönnissä jalat niinku valmiina ja koko ajan liikutaan kentällä paljon, varsinkin sitten just lasin jälkeen puolustuksessa ja muuta. Joo, kyllä jalkatyöskentely aikaista valmistautumista saa oikeastaan koko ajan valmennuksissa niinku toistaa, että se vaan tai mitä paremmin ne jalat liikkuu sinne, niin sitä helpompaa se käde on työskennellä ja sitten sillä aikaisella valmistautumisella. Ja sitten se tilanne rauhoittuu vaan niin paljon, että okei, vaikka sä et saa lisää aikaa sillä, että se mailaa tuolla, mutta se tuntuu siltä. Että se lyönti on vaan paljon helpompi sen jälkeen, kun se on jonkun aika odottanut se maila siellä, niin sitten se on paljon helpompi suorittaa. Katsotaan muutama esimerkin kanssa tätä. Ja sitä ennen vielä se ajatus, että on se pelitaso sitten mikä tahansa, on se sitten A tai E tai maailman top, niin kuitenkin se lyöntivarmuus ja se suhteellisuus, että pitää pystyä valitsemaan semmoinen lyönti, mikä on iso prosenttinen. Että sitten, jos on hyökkäävä lyönti ja helppo paikka, niin silloin voi ehkä jo tulla useammin virhei, mutta sitten muuten pitäisi pystyä saamaan se pallo aina kenttään. Että sitten ainakin tarjoaa mahdollisuuden sille, että sitten se vastustajakin tekee virheen. Etenkin siellä harrastetasolla, mä sanoisin, että ehkä sinne C-tasolle asti, saatte, jos olette eri mieltä tai muuta, mutta musta tuntuu, että siellä alemmilla tasoilla jo se pelkästään, että sä pystyt laittamaan sen pallon verkon yli ja tarjoat kaverille mahdollisuuden vielä tehdä virhe, niin silläkin sit oikeasti helpottaa sitä omaa peliä ja matsien voittamista. Et mitä korkeampi se pelitaso on, niin sitä ehkä sitten vähemmän periaatteessa riittää se pelkästään pallon kenttään laittaminen ja pitää itsekin pystyä laittamaan painetta. Mutta sitten alemmilla pelitasolla se yksinkertaisesti laittaa pallon kenttään. Kyllä. Katsotaan vähän sinne vinkkejä. Hyvä. Tässä meillä on niinku ehkä tämmösen peruspelin perusta ja peruslyönnit. Ja just et saa pallon syöttöruutu. Et harrastajalla tässä tavoitteena ei tarvi erikseen välttämättä edes mennä reenaamaan, mutta et silloin kun teillä on peli, niin tässä vähän saa sitä peruslyöntiä. Ja turha usein tässä karkaa semmoiseksi aika päättömäksi.
Hyvä, nätisti pysyy. Nyt Mikko tekee itselleen sen homman helpoksi. Aikainen valmistautuminen mailaa seuraa läheltä palloa. Siinä ehkä se yksinkertaisuudessaan. Ja osumakohdat eteen, niin kuin näette. Tässä menee nyt paljon asioita hyvin. Akkel on täällä jalat valmiina. Pääsee hyvästä asennosta koko ajan lyömään volleita. Ja tässä nyt sitten, jos Mikolla on vaikea pallo. Padelin itse asiassa yleisin lyönti on just tämä, minkä Akke tässä äsken löi. Rystyvolley. Sitä tulee tilastollisesti eniten, etenkin miesten peleissä. Just siitä johtuen, että sitten ei haluta pelaa lobby vaikeasta paikasta, että silloin laitetaan sitä matalaa. Ja minne sit pelaa sen matalan. Niin jos vaan sunkin saa pelattua siihen rystypuolelle, niin sieltä on yleensä vaikea tehdä mitään. Ja toki tämä nyt vääristää, kun ollaan tässä linjaa pitkin. Että pelissä on toi crossikäytös, mutta kuitenkin. Jos pelaat suht kovan napakan päin toho tai tuonne vähän rystylle, niin sieltä on vaikea vastustajan tehdä mitään. Et valitsis niitä lyöntisuuntia, mistä tekee itselleen sen, että pystyy vähän lisää sitä marginaalia. Nyt kun mä puolustin oikein Akkeen, niin totta kai pistän ihan täyttä painetta, mutta mun lyönnit oli aika rauhallisia. Eli oli semmonen suht koht sopiva marginaali, mutta kun mä löin hiljaa, niin se kerkesi aika usein vähän putoamaan verkon jälkeen. Joo. Tonne verkon on halapuolelle, mikä sitten tekee ainakin siitä oikein hyökkäämisestä vähän haastavampaa. Et jos mä olisin lyönyt tolla marginaalilla kovempaa, niin se olisi tuolla Akella sit myöskin ylempänä se osumakohta, jolloin se pystyisi olemaan aggressiivisempi. Miten sä Akke? Ja siinä pallossa on tietysti sitten vielä enemmän vauhtia, mikä helpottaa hyökkäämistä. Et jos mä lyön hiljaa, niin sit se, tai Akke joutuu laittaa vauhtia siihen palloon, kun mä en ole tehnyt sitä. Jep. Miten sä Akke, jos mä kysyn näin päin? Mitä se puolustaja voi tehdä vaikeuttaakseen sun pelaamista? Et mihin sä et pääse niin hyökkäämään? Voit ihan miettiä yleisellekin tasolla. No niin kauan, kun pallo pysyy verkkonaahan alapuolella, niin että mä joudun lyömään sen alhaalta ylöspäin, niin sitten mulla on vaikeampi hyökätä. Et joo. Niinhän se on, mutta tietysti aina siinä on sitten se riski, että totta kai se on, niin kuin, että voi jäädä lyöntiverkkoon, jos lyö koko ajan pienellä marginaalilla, tai jos sitten pallo nousee ja se on hiljainen, niin sitten mä pääsen siitä melkein sitten tappamaan. Että on se, että liian vaikeasta paikasta se ei kannata sieltä takaa lyödä se matala chikita jalkoihin, koska se on sitten tosi riskikäs lyönti. Joo, ja ehkä tuohon vielä se, että sitten voisi ajatella, että haluatte lyödä hiukan, tai takaa haluatte lyödä hiukan kovempaa tai sitten hiljempaa. Yleensä se on niinku se selkein, että juuri näin. Hyvä, jatketaan. Sitten on hyvä lyödä verkkonaahan kautta. Niin siis se nyt on mun lempparilyönti just se, että sen verkkonaahan kautta, niin sitä on usein vaikea puolustaa. Se tulee aika yllättävästi sille pelaajalle, kun se pomppaa sen verkkonaahan kautta. Niin, sehän voi pomppata ihan miten vaan, että tällä. Tätä jos pystytte saamaan sinne omaan peliin. Mahdollisimman pieni marginaali ja tähtäätte tuohon sellaista kuin oikein kiipeä näin, tämmönen. Sitä me haetaan. Anna vaan paine, jos on paikka. Jos se on huono, niin on paine. Ota vaan painet. Ja Mikko koittaa pitää, elos. Sä et pääsis antaa niin painet. Paljon. Niin. Joo. Oi, se oli näppäkkä. Aiku on hyvä. Ei tohon voi edes ammattilainen tehdä. Mitä? Et sit kun se puolustaja saa sen riittävän hyvin. Lisää. Ai kun se on ihana. Nyt on vaikeuksia. Siihen vähän tulee ehkä painet. Hyvä. Ja. Tässä, jos täällä on se oikeakätinen pelaaja, niin aika kiva. Et jos sulla on siellä linjassa pallo, mä joudun olemaan täällä, niin sitten saatkin pelattua sitä rystyä tosta läpi. Mut joo, sinne harrastajalle vinkki, että ihan tuolla ammattilaistasollakin asti, niin enemmän haluatte pelaa crossia ihan takakentälyönneistä tai sitten kun olette verkolla, tietenkin verkolla monesti tulee paljon vaikeampana sinne, kun sen saa painettua crossia, jos on paikka. Ja isommalla marginaalilla sit pystyy pelaamaan. Ja nyt tässä tilanteessa, miten sit vois miettiä, että jos siellä on A-ruudun, siellä on oikeakätinen pelaaja, niin silloin aika monesti tuolta A-ruudusta pelataan crossina vielä tämän keskustan kautta. Ja lobby on kiva pelaa tässä teille, jos mä tuun B-ruudusta Jesaan, niin se on yllättävän vaikea. Hyvä Mikko, ota sinne sit lobby mukaan. Okay. Ajatuksena, että jos vaan saat pelaa lobbyin tai saat pelaa matala. Haluatko hakea muutaman lämpöä vai? Pitäisikö tässä miettiä toi, käy se läpi, että millaiseen palloon se kantsii valit, koska liian usein alkuun tehdään just päinvastoin tai niinku väärinperi. Joo. Kun on hätä. Niin sitten ne ottaa lopin, ja kun on helppo, niin lyö kovaa, kun käytetään käytännössä toista peliä. Aika vaikea, mä yritän väkisin kaivaa sen lobiksi.
täydellinen. Ei helvetti. Se onnistui. Vaikeampi. Pääslobi rysty puolelta. No se olisi varmasti. Sen olisi B-ruutu telottanut kerrasta. Eli tässä nyt vähän sitä, että silloin kun on vaikea pallo, niin aika usein kannattaa pelaa matala. Ja silloin kun on helppo pallo, niin silloin vasta ehkä se lobi. Vähän ehkä riippuu olosuhteista, kuin nopsaa on ja ketä siellä on vastuussa. Näin niin kuin yleisellä tasolla. Että taistelette yhden matalan vielä ja sitten pallo ilmaan, kun on hyvä paikka. Oh! Hyvä jalka, Akki. Hyvä pakki on, Miko. Tätähän voisi jatkuu ihan loputtomasti. Saumaa siihen. Yritin etsiä sieltä itselleni semmoista mukavaa palloa, että mulla ei olisi älytön kiire. Nyt kun hyvä pelaaja vastasi, niin okei, se ei ole aina helppoa. Mutta mikä mua auttaa, niin ehdottomasti lasit. Eli sieltä me saadaan paljon aikaa. Ja jos ei mene pallo lasiin, niin mitä mä tykkään tehdä, niin vähän peruuttaa, jos mahdollista, ja sen jälkeen vaikka lobi, niin saa vähän lisäaikaa siihen suoritukseen itselleni. Ja myöskin on usein vähän ehkä takapainoinen asento, kun peruuttaa, niin siitä on aika luonnollinen ottaa lobi. Osaat Karri ruotsiin? Täällä liikkuu suomenruotsalainen luontaisessa elinympäristössä. Anna mennä vaan, pallo liikkeelle. Joo. Siellä tapahtuu vähän split steppiä. Kyllä. Se on ehkä se ensimmäinen. Sitten siellä on se, että lähdetään päättää, että kummalla puolella se tulee. Onko se kämmä vai rysty? Ja sitten heti kun päätetään, niin heti se maila valmistuu. Samalla kun lähdetään vähän hartiaa, niin maila heti siinä valmiin. Se ei epäröi sen kanssa. Ja toi on aika hyvä kans, koittaa katsoa, että mihin sitä palloa. Aika lailla se on tosi etujalan kohtaa aina se Kyllä. osuma. Mukaan. Saat lobaa, kun siltä tuntuu. Hirveä. Oliko tämä nyt hyvin valinta? Se oli esimerkki siitä, mistä ei kannata. Lyönnin valinta. Mites Karri tuota lyönnin valintaa voi niinku helpottaa? Mistä nyt tiedät, mikä pallo on, mihin pitää mitäkin lyödä? No sitten, kun tuosta noin katsotaan, kun vähän Mikon volle irtoaa enemmän lasista, niin sit se on vähän semmonen helppo pallo. Onks tää helppo? No olis voinut lobi. Ja nyt varmaan tulee lobi. Joo, no niin siinä Joo. oli. Siinä oli itse asiassa mahdollisuus vähän piilottaakin sitä lyöntiä, tai viimeiseen asti oli piilossa. Kyllä. Se kyllä. oli ihan niinku yksi noteworthy juttu. On, ja tässä äsken oli hyvä näytti, että tulee rystylobi, mutta tiputti hyvin. Siinä oli sama. Alas. Mutta mä lähtisin sillä lailla, kun mietitään nyt sitä E, D, C-tasoa, niin sitten kun tulisi semmoinen helppo lasista, korkea pomppu, niin siihen meillä olisi kyllä aina aikaa lähteä tekemään se lobi. Jep. Se olisi semmoinen niinku varma vaihtoehto. Että okei joo, sieltä tulee sitten kiva lähteä kääntää ja vääntää kulmaa ja näin poispäin. Mutta jos nyt välttämättä haluaisi kääntää, niin kääntäisi ne vaikka keskellä, niin silloin suljetaan noi sivuautit ainakin pois. Niin saatais se pallo kenttään, mutta kyllä mä lähtisin sieltä lobbaamaan. Kumminkin yksi tärkeä lyönti padelissa on lobby. Niin. Saadaan helposti pallo yli verko. Niin, se voisi olla, että joko se helppo lasipomppu tai jos on sitten selkeästi pomppaa tosiaan. Edessä. Niin, ruudus, että on selkeästi Joo. lyhyt, että sit pääsee helposti lyömään. Kyllä. Lisää. Ihan se, mitä mä oon viime aikoina vähän keskittynyt enemmän, tois leveä asento ja painon siirto. Että ei ikinä niinku jäisi jalat ihan kiinni toisessa. Ja että olisi niinku kunnolla. Jos tulee pallo lähelle lasia, niin olisi ihan siellä kiinni. Miksi? Et pääsis takaa niinku eteenpäin ja painon siirtoa sinne, ettei lyönti jää liian taakse. Ja... Jep, nimenomaan, ettei jää lyönti taakse. Sitten se vaikeuttaa monta, etenkin rystypuolella. Se nyt ajatus seuraavaksi miettii, miten sit voi lisätä volleihin painetta. Totta kai linjaa pitkin se on vaikeampaa, mutta ylipäätään miten se paine pysyy paremmin. Niin ehkä se ajatus, että jos me pystytään välttämään tämmönen ihan suora helppo pomppu, me ei saa Akke sinne tuota... Että tän tyylin, se suora pomppu, siellä on aina sitten se lobi tai voi tulla paha matala piilossakin. Että sitten hyödyntää sitä tyhjää tilaa,
käyttäisi volleypelaamisessa paljon keskustaa. Ja me ollaan itse asiassa tehty, Tampereella tehtiin aika paljon sillä, että oli keskilasi käytössä. Et jos reenaa ja tykkää treenata, niin sitä voi koittaa semmoisena variaationa, että mä saan pelata tästä mun volleen tonne asti, että toi olisi ollut kentässä. Ja sit Akke joutuu vähän enemmän siellä liikkuu ja me avataan tyhjiä tiloja. Ja sit se ajatus, että sä saat Miko pelaa tuonne kulmaa keskelle. Ja jos tulee vaikea volley päin tai vaikea peruslyönti päin, niin mitä me sit tällä, niin mieluummin sit ehkä se jopa lyhyenä tuohon jalkoihin, kun sit se, että mä blokkaan semmosen suoran tämmöseen, siellä on tosi paljon aikaa. Et tää on ehkä se, sit sen jälkeen kun ollaan opittu, että me saadaan sinne volleihin syvyyttä, niin sit me halutaan myös miksata niitä. Se on vaikea pallo, siinähän se tulee vaikeaksi, varsinkin tuo, kun tulee aruudesta oikea käti siellä, niin sit sen saisi vaikka palautettua takaisin sinne kulmaan. Ota pari lyöntiä. Hyvä. Tässä pitäisi vaan malttaa, kun siellä on hyvä puolustaja, että se vetää hyvää matalaa, niin silloin ei sinne voi hirveästi laittaa painetta. Crossilyönteen ehkä verkolta tulee semmoinen 60%, ja ne korostuu, että viimeistä kahta lyöntiä, kun tarkastellaan pisteestä, että mihin pisteet on loppunut, niin ne usein 20%. Eli tosi paljon niillä sit saa niitä viimeisiä mahdollisuuksia voittaa se piste. Ja aina siellä, kun siellä saapuu tuplalasiin pallon, niin se on paljon vaikeampi sieltä puolustaa ja riskin kasvaa suoraan pisteellä tai pakotetulla virheellä tai sitten ihan vaan helpon lobin. Periaatteessa nämäkin on jo niinku sellainen suht advanced, jos niinku, se ihan jos se niinku E-luokalta, niin se on niin semmoista niinku perus. Niin. Et siinä, jos mä nyt ajattelen, niinku, että jo vaan kaikki, minkä saa niinku syvälle, niin että ne joutuu päästään lasiin, niin on hyvä, koska siellä osataan aika huonosti. Niinku, ja periaatteessa on vähän vääristetty, mutta ne kovat lyönnit on hyviä, koska ei olla niin hyviä liikkuu eteen niihin lasipalloihin. Niin sen takia se, just se, että oppisi lukemaan, että tuleeko kova lyönti vai pehmeämpi lyönti ja ennakoida se. Ei hirveästi tule enää mitään ehkä uutta. Vähän tulee jotain lyöntikomboi mieleen, mutta sitten se ehkä vähän karkaa seuraavan lyönnin tai seuraavan videoaiheeksi lyöntikombot. Et. Ja ehkä nyt niin, voi heittää vielä sen, että testatkaa tuplalobi joskus. Saatte yhden lobi. Vastustaja on tulos jo takas ja sit laittaa, varsinkin jos se ylälyönti on ollut pehmeä, pääsee siihen laittaa pikkasen semmosen alakierteisen. Joku hyvä yritys. Mä sekoittelen nyt, että se tulee niinku sellainen niinku. Tää lobiin, niin sit saadaan ihan eri tavalla luotua tilaa myös tuohon matalaan. Esimerkiksi siinä on aika kiva paikka. Jep. Toi A-ruudus todella, mun mielestä vielä jotenkin ikävämpi A-ruudus. Sieltä se löytyy, tupla, lobi, testatkaa joskus. Mutta oikeastaan vaan silloin, sit, jos saa sen helppoon ylälyöntiin. Väkisin sitä ei kannata alakierteistä olla pakottaa. Mutta Akke teki sen täydellisesti. Erittäin ilkeä. Ja hyvin esitetty. Ei se. Oliks se ei Niko olisi oikeesti laittanut sitä verkkoa. Ehkä mä olisin kenttää saanut, mutta oli vaikea se tulla. Hyvä lyönti, en olisi saanut mitenkään. Niin kun sä olet tulossa niin kovaa eteenpäin, niin sitten se. Niin. Mutta niin pitää tulla. Totta kai. Et jos sieltä kelkotellaan, niin sitä tilaa siinä edessä. Anteeksi, mitä tehdään? Sanoinko se kelkotellaan? Kelkotellaan. Ei hem. Joo. Onks tää Pori? En mä tiedä, puhutaanko jossain muuallakin. Se on semmoista ihan sama mikä laji, mutta jos sä kelkottelet, niin sä menet vähän sillä puolivaloja. Noniin. Hei, kelkotelkaa sinne kentille ja pitäkää hauskaa. Vamos. Kiitos Akke ja kiitos. Kiitos. Kaksi porilaista. Kiitos katsojille. Joo, ja Kari on nyt ollut siellä tuota kameran takaa, että iso kiitos hänelle. Otetaan hänet seuraavaan nyt tuonne operoimaan.